Nyt kuitenkin palataan voitokkaisiin tämän illan tunnelmiin ja pistetään Tyni huutamaan. Tässä tulee maalikoos. Pitkämäki on pulassa, lähtee seikkailemaan maalin taakse ja siellä ottaa jypiläispelaaja Tappara-pelaajaa kohtuullisen reippaasti. Otettu pelaaja Esa Pirnes ja ottaja tässä tilanteessa oli Ilkka Vaarasuo, jolla on iso rooli tänään Jypin kakkoskentän pakkina, kun Tuukka Mäntylä pääsee ampumaan. Pitkämäki torjuu, mutta sen jälkeen Pirnes pääsee paluu kiekkoon ja vetää Tapparan johtoon. Ja Mikko Mäenpää, joka pelasi huikean vaihdon 1.30, on siellä pettyneen oloinen. Hän jää nojaamaan maalia päin. Mäenpään mies jäi täysin vapaaksi. No okei, Perriininkin mies se voi olla kyseessä, mutta kuitenkin Esa Pirnes sentteri tulee ja täräyttää paluukiekon Jypin verkkoon. Nyt on Jypillä hyvä vastaus, kun paikka kiekkoa tuo vauhdilla. Korhonen, hyvä jättö, Jääskeläinen vetää ja maali! Siitä se kääntyy. Nyt Miso haparoi, nyt tulee paikka, Jääskeläinen vetää tuosta jätöstä ja vetää kovaa. Korhonen jättää sinivivan alla ja Jääskeläinen vetää maalia päin. Se riittää, Miso vähän pomputtaa ja kiekko Tappara verkkoon. Lukemat 1-1. Peli alkaa tästä uudemman kerran. 8.24 pelattu. Jyppi on syttynyt ja Alffi Miso on luilla. Parkkov laidassa, nyt pääsee Immonen kiekkoon kiinni, koukkua tulee. Immonen vääntää ulottuvan Parkkovin kanssa, pelataan Tappara kulmassa. Sinne lähtee Perriin kaivaa kiekon parivalekon jaloista, pelaa maalin taakse, pelaa maalin kolmannen ja Klubna vetää kiekon maaliin! Tomas Klubna, 18 maali, rystypuolelta maalin etukulmasta. Kova uittaminen ja kiekko menee ohi Sasu Hovin. Jyppi menee johtoon 2-1. Se on heti kun Klubna saa kiekon maalin lähellä, niin silloin tapahtuu. Tässähän on ylivoimainen ykkönen SM-liigassa. Jyppi menee johtoon 2-1. Heikolta näytti, mutta vihdoin kaivuuhomma tuotti tuloksen. Piilman väänsi kulmassa Parkkovin kanssa jaloista, tämän kaksikon jaloista kiekon haki Erkki Perriin. Lähti liukumaan tuota päätyvivaa pitkin kohti Tappara-maalia. Syötti vähän eteenpäin Klubnalle. Klubna oli samassa asemassa ja leikkasi nopeasti luukulle ja ujutti rystypuolelta kiekon Tappara-maaliin. Jyppi johtoon ensimmäistä kertaa tässä ottelussa, kun peli lähenee puolta väliä. Maalintekijä Tomas Klubna. Tulee paikka Klubnalle, ei. Saravo lukee tilanteen vai lukeeko Klubna, kaivaa kiekko Jypille, tulee Tappara alueelle. Jarrut päälle viivalle, syöttö Perriinille, Perriin vetää, kiekko pomppii ja pomppii, maaliin! Perriin vetää Hovin torjunnan jälkeen rystypuolelta, kiekon Tappara verkko ja lukemat muuttuvat 1-3. Mahtavaa meininkiä. Ensi Klubna karkaa puolittain Saravolta, Saravo pääsee mukaan, mutta Klubna ottaa kiekon, Saravo roikkuu rinnalla. Klubna lyö jarrut päälle P-pisteen yläkaarella, odottaa neliön keskelle nousevaa Perriin ja Perriin tulee, vetää, Hovi torjuu, pomputtaa ja kuka seuraa kiekkoa? Erik Perriin ja rystypuolelta kiekko Tapparan verkkoon ja lukemat 1-3. 49-34. Sylgren ja Klubna saavat tuosta syöttöpisteet. Näin lukemat ovat muuttuneet 1-3. Liigavauhdissa mukana Radio Keski-Suomi.